Mitä kaupan henkilökunta tekee oikeesti kaupassa? Nyt kun kauppa on kiinni, niin mä voin syödä tältä hyllystä ihan mitä mä haluan. Kassalle tarvitaan henkilökuntaa, ruuhka-apua. Moi nyt jumalauta! Ei kai tässä nyt kerkeä, kun mä istun paskalla! Mitä helvettiä tuo mummo oikein silittää? Vaan nyt se pittuun noiden ostosten kanssa, että muutkin pääsee. Kiva kun kävitte ja mukavaa päivän jatkoa. Hei auttakaa ne joku, mulle jäi perse kiitele pönttöön!